Minä olen Sonia ja minä toimin teidän juontajanne. Juontajanne. Janne, älä jätä mua manne. Henna tahi jätä. Pinpi. Haista paskaa. Terveisiä edittiin. Joka jaksossa minä tulen kertomaan teille. Ja en edes kerrokaan, koska me haastatellaan jotain muita tyyppejä, jotka kertoo sen. Okei, ehkä mä pidän ton lyhyenä ja menen sit suoraan Pieruun. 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 Voisin nostaa vaan yhtä kautta. Ihana darra, Pieru. Okei, nyt vittu hyi saatana. En oikeesti pierha sulle lupaa. Pinpi. Voisi aloittaa jokaisen sanan silleen S-O-K. Pitäisikö mun juontaa tää ruotsiksi? Isänmaan puolustaja tulee sinne. Suomi, eiku Ruotsi takas Venäjälle, eiku vittu. Jenkit pois USAsta. Mä kun kaivais omaa hautaa tässä. Tata. Vittu mulla urpo olo. Mä oon niin vitun tyhmä ala. Mei. Löytää vastauksia kysymyksiin. Sekä jotain. Älkää suotta olko idiootteja. Sammuttakaa se tietokone. Mikäis nopeita? Tää on vittu ollut jonkun teini-ikäisen just seksuaalisuutensa löytäneen teinipojan haaroissa tai jotain. Ajaa! Mä kelasin, että sä oot täältä luokkahuoneesta. Heissan rakkaat katsojat. Ja nyt. Nyt tää nyt sitten oli tässä. Ei mulla muuta. Blä. Avaruuden toimintaa ja nyt mulle tuli joku puhevamma. Vittu se äijä on saleen naurannut siinä puhelinhaastattelun jälkeen. Vittu idiootit. Oletteko te käynyt kouluun? Kysymyksenä menpä mennä munna väijä. Hannata, ei jätä, hannata, ei jätä. Okei, no niin. Nyt mä vedän tän nopeasti ja mä vedän sen kunnolla. Ja hän avarsi avaruuttamme ja magnetismiamme seuraavalla tavalla. Hän avarsi haarojamme seuraavalla tavalla. Tämän jaksossa. Hei nyt vittu, tää on viimeinen kerta kun mä vedän tän. Aivan saatana saletti. Okei. Vittu, mä kyllä tuun häpeä itteeni pitkään. Joo, okei. Kuuntelin kyllä. Picking up the pieces from the floor. Hän rekisterikiltemme. Kova rekisterikilpi. Sillä on hyvä läiski perseitä. Joo, hei, perse, auton perä. Siellä on rekisterikilpi. Aasin silta. Noniin. Me selvitimme teille, että jättä painaa tolleen. Saatana on Herran minut palkitseva näistä murhista. Can't take this fucking shit anymore.